värjäys samoista aivoista. Siellä se on tuhoa tekemässä. Seuraava. Sitten sydänlihastulehdus on myöskin hyvin yleinen, eräs niitä yleisimpiä. Niin sen toteaminen kuoleman jälkeen on tavallisessa ruumiinavauksessa vaikeaa. Ja silmämääräisesti sydän näyttää usein normaalilta tai suurentuneelta, mihin on useita muita syitä. Esimerkiksi verenpainetauti tai niin sanottu urheilijan sydän, ne on suuria. Ja hyvin monet ovat semmoisella kuolintodistuksella lähteneet, että on vain sydämen laajenema. Ja sillä sipuli, eikä ole ajateltu yhtään, että mistä se on tullut. Ja histologinen tutkimus on siis välttämätön. Pitää siis ottaa mikroskooppisia näytteitä, että tutkia niitä. Tässä on nyt nopeasti niin siis tässä on ensinnäkin tervettä sydänlihasta tuolla, normaalia. Ja tässä nähdään sydänlihaksen sisällä tulehdussoluja, jotka on enimmäkseen lymfosyyttejä, pieniä valkosoluja. Ja siellä on myöskin tuhoutuneita näitä lihassäikeitä tuolla. Jos tällainen muutos on kammioiden väliseinämässä, jossa on sähköisen signaalin johtoratajärjestelmä, saattaa tulla sydänpysähdys. Siinä voi olla yksi äkillisen odottamattoman kuoleman syy. Seuraava. Tässä on nyt kahdelta henkilöltä sydänlihasnäytteet. Tuo ylempi on siis biopsia, eli elämän aikana otettu näyte sydämestä, ja potilas muuten toipui. Ja toisella on tämä sydän, se on yhtä aikaa nämä on menneet sairaalaan, tämä on Israelista otettu 2 viikkoa rokotuksen jälkeen 2 potilaalla todettiin sydänlihastulehdus. Ja tuossa on histologinen löydös molemmista, toisessa se on biopsiasta eli koepalasta, ja tässä on 3 kuvaa, jotka on hyvin samanlaisia kuin tuo ruumiinavausnäytteestä. Tämä toinen ei selvinnyt, mutta tuo selvisi. Kirjaimet RV ja OV tarkoittaa, tai LV tarkoittaa oikea kammio, vasen kammio. Ja siinä on viite. Seuraava. No, rokotetun vainajan sydänlihasta, jossa on tehty sitten piikkiproteiinivärjäys. Alaosassa nähdään tätä sydänlihasta, joka on positiivisesti värjäytynyt lähes joka ainoa solu. Ja yläosassa tulee näitä verisuonimuutoksia. Itse asiassa kyseessä on enimmäkseen verisuonen sisäkerroksen eli endoteelin tulehdus. Ja mutta nämä on siinä myöskin lisänä. Seuraava. Tässä tapauksessa, niin nukleokapsidivärjäys on osoitettavasti negatiivinen. Siis se on tuo piikkiproteiini on tullut rokotuksesta eikä COVID-19 taudista. Molemmistahan se tietysti voisi tulla, mutta tässä nähdään selvästi, että se ei ole tullut siitä taudista, vaan että se on rokotuksen seuraus. Seuraava. Tässä on nyt yksi esimerkki vielä keuhkotulehduksesta. 82-vuotias nainen, Modernan rokotetta ottanut jo 37 vuorokautta viimeisestä pistoksesta kuoli.
Vasemmalla nähdään normaalia sydänlihasta, joka ei ole hänen. Anteeksi, keuhkot. Normaalia keuhkoa. Ja nämä ovat niitä niin sanottuja keuhkorakkuloiden eli alveolien seinämiä, joiden läpi tapahtuu kaasujen vaihto meidän siis täältä alveolin sisällä olevasta hapesta vereen. Ja päinvastoin happea menee sisälle ja hiilidioksidia tulee ulos. Näin tapahtuu hengitys. Mutta tässä on tämän vainajan keuhkoa, joka on siis huomattava erinäköistä. Siinä on keuhkorakkuloiden seinämät on vahvasti paksuntuneet, leventyneet, niiden välinen kudos on turvonnut ja kaikkialla on runsaasti lymfosyyttejä ja seassa on makrofaageja, eli niin sanottuja syöttösoluja. Ja kaasujen vaihtohan tässä ei ole enää mahdollista. Seuraava. Sitten toinen ilmiö, mitä siellä Burkhardtin ja Langen aineistossa oli, niin on tämä lymfaattisen eli imukudoksen muutokset. Tässä on normaalia imusolmuketta, jossa pitäisi olla tämmöisiä korkeintaan pieniä itukeskuksia, mutta täällä on valtavan suuria itukeskuksia. Nämä tarkoittaa sitä, että noissa paikoissa syntyy niitä lymfosyyttejä. Ja tämä sopii autoimmuunitulehdukseen tavallisesti. Seuraava. Ja tässä on sama mies. Vasemmalla on kuitenkin normaalia maksaa, ei ole sanottu keneltä. Ja tässä on sitten tämän maksa, jossa on todella suuri itukeskus tai lymfosyyttien kertymä, jossa on siis itukeskuksia, jotka eivät kuulu maksaan. Ja tämäkin sopii autoimmuunitulehdukseen. Seuraava. Ja muita autoimmuunisuusilmiöitä, jotka Burkhardt ja Lange ovat todenneet siinä pienessä aineistossaan, niin niitä on hämmästyttävän paljon. Siellä oli tämmöinen imukudoksen muodostava kasvain, 4 tapauksessa pernan imukudoksen aktivoitumista ja yhtä monessa pernan imukudoksen surkastumista. Ja sitten on niin sanottu Sjögrenin oireyhtymään liittyvä sylkirauhastulehdus, autoimmuuni niin sanottu Hashimoto-tyyppinen kilpirauhastulehdus ja ihon niin sanottu leukosytoklastinen tulehdus ja monuaistulehdus. Ja nämä kaikki voidaan panna autoimmuunisairauksien alle. Eli niin kuin äsken kuulimme, solut hyökkäävät nämä poliisit, joita siellä meillä on, lymfosyytithän on meidän poliiseja, niin ne hyökkää vieraan kimppuun ja syntyy todella vaurioita. Seuraava. Ja tässä on nyt kudosnäyte kiveksestä, piikkiproteiinivärjäys. Tämä on 28-vuotias mies, otti AstraZenecan ja Comirnatin rokotuksen ja kuoli 124 vuorokautta viimeisestä. Ja vasemmalla nähdään normaalia kivestä. Tämä on otettu esimerkki kokoelmasta. Ja tässä on sitten tämä lipidinanopartikkeli mRNA-rokotuksen jälkeen. Ja ympyröidyllä alueella niin on tuskin lainkaan spermatosyyttejä, eli siittiöiksi muodostuvia soluja, mutta runsaasti piikkiproteiinia spermatogonioissa, eli itusoluissa, joista niitä syntyy. Ja Burkhardt sanoo tästä, että hän nyt ei sano tässä tieteellistä kommenttia, mutta hän sanoo tämmöisen henkilökohtaisen kommentin, että jos olisin sukukypsässä iässä oleva nainen, en voisi suunnitella vanhemmuutta rokotetun miehen kanssa. No, vastaavaa kuvaa naisen munasarjoista en löytänyt. Täällä
aikana, mutta tuskin vauvakato johtuu pelkästään miehistä. Seuraava. Sitten meillä on Ruotsissa, Etelä-Ruotsissa tämmöinen tohtori Ute Kryger, joka on patologi Kalmarissa Etelä-Ruotsissa. Hänellä on 25 vuoden kokemus patologiasta ja 18 vuoden rintasyöpien diagnostiikasta. Ja hän on todennut järkyttävän syövän lisääntymisen, samoin kuin tohtori Ryan Cole USAssa. Ja hänen toteamuksinsa viimeisen vuoden ajalta on tässä. Rintasyöpää yhä nuoremmilla, jopa 30-vuotiailla. Kasvaimet suurempia kuin ennen, 3 senttimetrin kasvaimet ennen harvinaisia, nyt 8 senttimetrin eivät harvinaisia, joskus on vielä suurempia, voivat täyttää koko rinnan. Ei ole harvinaista, että on useita kasvaimia samassa rinnassa tai yhtä aikaa molemmissa. Syövät kasvavat aggressiivisemmin kuin ennen vuotta 2021 ja yhä useammat syövästä parantuneet jopa 80 vuodeksi saavat uuden syövän. Tästä mainitsi Tamara, joka myöskin äsken. Ja pian COVID-injektion jälkeen nämä kauan rauhassa olleet syövät, ne räjähtävät, leviävät nopeasti ja potilas kuolee muutamassa kuukaudessa. Tämä on järkyttävää tekstiä. Potilailla voi olla lisäksi useissa elimissä samanaikaisia syöpiä, jotka olivat epätavallisia ennen vuotta 2021. Esimerkkinä on nainen, jolla oli samanaikaisesti rinta-, keuhko- ja haimasyöpä. Ja seuraava. Tässä on nyt lähes normaalia. Tämä on siis hitaasti erilaistunut, hyvin erilaistunut, hitaasti kasvava rintasyöpä. Sitä on vaikea erottaa normaalista maitorauhaskudoksesta. Seuraava. Tässä on sitten aggressiivisesti kasvava, huonosti erilaistunut rintasyöpä, eli ei muistuta ollenkaan normaalia maitorauhaskudosta, solut on suuria, epäsäännöllisiä, nuolet osoittavat jakautuvia soluja, siellä on aktiivista kasvua koko ajan. Seuraava. Ja tämä on viimeinen tohtori Krygerin näyttämä esimerkki. Tämä on siis 71-vuotias nainen, 3 vuoden ajan etäispesäkkeitä lähettänyt, mutta hitaasti kasvanut ja potilas pärjäsi sen syövän kanssa kauan. Ja 3 vuotta, niin niitä etäpesäkkeitä oli virtsarakossa, suolen limakalvolla, luissa ja maksassa, mutta potilas eli ja voi suhteellisen hyvin. Pian kuitenkin COVID-19-rokotuksen jälkeen maksan kasvain räjähti ja potilas kuoli kuukauden kuluessa. Ja tässä on sitten sylinterin muotoinen pala maksasta. Tämä on pikkusen epätarkka, mutta kun mä selitän, niin mitä te ymmärrätte. Siinä on 3 kudosta. Täällä oikealla on normaalia maksakudosta. Tässä keskellä nähdään tämmöistä suhteellisen hitaasti kasvavaa rintasyöpää, sen metastaasi, ja täällä siihen liittyy tämä erittäin aggressiivisesti kasvava rintasyöpä. Hänellä oli siis nämä syövät yhtä aikaa ja molemmat metastasoivat maksaan. Ja tätä löydöstä selittää se tutkimus, jossa todettiin soluviljelmässä, että piikkiproteiini tunkeutuu solujen tumaan ja estää vaurioituneen DNA-aineksen korjaantumisen. Ja geneettinen muutos voi saada solut jakautumaan villisti, jolloin syntyy syöpä. Seuraava. Sitten mennään tämmöiseen kohtaan kuin vainajien palsamointi. Tämä on ihan, kun minä olin
tämän erikoistumisen Yhdysvalloissa, niin minä tutustuin tämmöiseen ammattikuntaan kuin